Suojelusenkeli. Korkeat puut varjostivat kapeaa metsäpolkua niin, että oli vaikea nähdä mihinkään suuntaan. Emma katseli hämmentyneenä ympärilleen. Mitä hän täällä teki? Hän ei muistanut edes lähteneensä ratsastamaan Troijalla. Hänen kaunis hevosensa heilautteli päätään ja tömisteli jalkojaan levottomasti. Sitten yhtäkkiä metsästä kantautui hirnahdus. Se kuului Emman oikealta puolelta. Hän kääntyi katsomaan ja veti kauhistuneena henkeä. Tuon hevosen hän oli nähnyt ennenkin. Se oli suuri kokoinen ruunikko ja sen otsalla oli valkoinen tähti. Se tarkoitti vaaraa. Emman sydän takoi pelosta, kun eläin tuli lähemmäs. Sitten vahvat kädet vetivät hänet alas Troijan selästä.